näin. Täällä ollaan Saukkolan EK:lla F-Cupin testipäivä menossa. Milläs mietteillä ensi kauteen lähdette? Perjantaina haettiin auto, että lähdetään vaan testailemaan, että miten auto toimii. Metriikään on aina ajanut, että lähdetään ihan harjoittelemaan. Tällainen fokus on aika harvinainen peli F-ssä. Mitä feikkaat, minkälaisia sijoituksia tällä pystyy vanhojen eskorttien ja muiden autojen joukossa ajaa? Joo, mä niitä katselen niitä muita, mutta oma ajoa vaan ajelee. Jees, ei muuta kuin tuuria ensi vuodelle. Kiitos. Jari Koskinen, viime vuosi meni hienosti B-junnuissa, ensi vuodeksi A-junnuihin F-Cupissa. Millä mietteillä ensi vuoteen? Kyllä viime vuosi tai tämä vuosi, kun meni niin hyvin, miten voi mennä, että meni selkeästi yli odotusten, niin kyllä ensi vuonna pitää koittaa petrata, mutta mä uskon, että siellä on monta kaveria, jotka menee tosi kovaan, että sinne viiden sakkiin on paha kerätä. Auto on tullut uutta palikkaa kiinni. Ilmeisesti nyt sitten on tarkoitus testata näitä osia. No joo, tänään. Nyt olisi tarkoitus saada toi uusi moottoriohjaus, säädettävä moottoriohjaus niin kuin pelaamaan tuon vakiokoneen kanssa. Ja sitten talven aikana tehdään uusi vähän isompi kone, josta sitten saataisiin niin oikein kilpamoottori. No niin, ei muuta kuin tuuria ja ensi vuodelle onne. Sitä tuuria aina tarvitaan. Kiitos.